hyvän vitsin. Tajuntaani vähitellen hämärtyi. Näin lumen kotikylästä. Se oli niin lempeä, että se oli lähes luonto. Ei, pikkuinen! Lopeta. Se on hauska juttu. Sen lisäksi, että sun nimi on David Klein, niin sä olet vielä oikeasti pieni. Haha, tosi hupaisaa, Frau. Etenkin mieheltä, jonka nimi tarkoittaa rouvaa. Ei se tässä tilanteessa tuotu tarkoita vaan sitä, että olen naisten unelma. Tai olisin, jos en olisi piispa. Hei, piristy nyt. Mulla oli itse asiassa oikein asiaakin. No, mitä asiaa? Miksi et ryhtyisi piispan oppipojaksi? Voisit saada ajatuksesi muualle. Katso, voin auttaa sinua oppimaan tarvittavat asiat. Mitä? Oppitunti 1. Älä pelkää, vaan usko itseesi. Drop it. Mitä tuo oli? Kuuntele nyt vain. Oppitunti 2. Usko, toivo, rakkaus. Mutta suurin niistä on rakkaus. Kolmas oppitunti. Fyysistä kuntoa täytyy harjoittaa. Kirkon. Ja mitä seuraavaksi? 4. oppitunti. Henkinen tasapaino. Itse suosin mennä. Frau, sinä olet täysi idiootti. Katso nyt, se tehosi. Olet jo piristynyt. Kiitos, Frau. Ja ton takia mä tykkäsin tosta sarjasta. Mä taisin just oppia tästä uskontotieteestä jotain uutta. Mutta se on toisaalta hyvin tärkeää osata tulkita näitä pyhiä kirjoituksia ajan hengessä. Sitähän tässä on tehty. Onko aiheeseen kenties kommentteja tai terveisiä lähetettävänä? Terveisiä koko kirkon porukoille ja Shiki-squadille ja no, siunausta kaikille. Onko lisättävää? Kiitos paljon hienosta oppimisesta.